Millaista on olla isä? No mulla kävi silleen, että mä olin 19, kun mä sain mun ekan lapsen. Mä en ollut todellakaan valmis niin kuin isäksi silloin. Mutta sitten taas mulla oli itsellä tosi vaikea lapsuus, että mun isä on niin kuin alkoholisti ja tälleen näin. Niin mä en halunnut omalle lapselle tehdä sitä semmoista niin kuin pettymystä, että mä aiheutan niin kuin pettymyksen isänä. Niin mä käytännössä niin kuin kasvoin siihen isän rooliin silleen, että niin kuin mä en tiennyt mitään niin kuin isänä olemisesta silloin, kun lapsi syntyi, mutta siihen kasvo ja tälleen näin. Ja sitten kun sä oot oikeasti kasvanut siihen ja sitten kun sä oot tullut vanhemmaksi ja sun lapsikin kasvaa ja näin, niin se on oikeasti yksi mahtavimpia asioita kyllä oikeasti, niin kuin, että kun sä tuut isäksi, koska niin kuin, sä voit niin kuin jakaa sun kaiken tietämyksen ja kaiken niin sun lasten kesken ja nähdä, kun se kasvaa. Ja se on kuitenkin sun verta ja sun jälkipolvi. Että sit kun susta aika jättää, niin he jatkaa sitä käytännössä vähän niin kuin, että mihin sä jäit. Kyllä. Tälleen. Että niin kuin tosi moni ihminen niin kuin lähtee jo nuorena kävelee, jos syntyy esimerkiksi lapsi. Mulla on paljon semmosia tuttuja, ketkä ei vaan kestänyt sitä painetta, mitä isyys tuo. Se tuo hirveästi vastuuta ja tosi paljon asioita, mistä sun... Sä et voi esimerkiksi sekoilla mitään, kun sä oot isä, koska sä siitä kuulet kyllä, jos sä niin kuin rupeet. Ja se ei ole muutenkaan lapselle ja lapsen kehitykselle hyvä asia, että jos vanhemmat eivät semmoisen niin kuin tasapainoisessa roolissa siinä lasten elämässä. Että niin kuin, mutta kyllä niin kuin silleen nyt, kun mä mietin niin kuin nykyään, niin kyllä niin kuin isyys on niin kuin yksi parhaimpia asioita, mitä elämässä voi olla. Se on niin kuin isompi lahja sulle kuin mikään muu, mitä sä voit koskaan elämässä saa. Ei mikään niin kuin rakkaus naisenkaan tai tälleen, niin ei ne mitään ole samalla lailla, niin kuin, että sä voi verratakaan niitä mitenkään siihen, että sä oot niin kuin isä sillä tavalla. Että... Niin ja sitten se, että varsinkin kun puhuu eroperheestä, niin sullakin on varmaan tietty järjestely, milloin sun on skidit ja tälleen näin. Joo. Niin onko sulla niin kuin, mitä sulla on, onko sulla tyttöjä, poikia, mitä sulla on? Joo, mulla on kaikki poikia ja meillä on niin kuin semmoinen järjestely, että ne asuu niin kuin mun Excellä. Ja aina kun mulla ei ole duunia tai mitään, niin mä odotan kyllä omia lapsia tai sitten näen niitä muuten. Että sillä lailla niin kuin, että kuitenkin pitää järjestää omaa aikaa niin lapsille kuitenkin ja tälleen näin. Että kuitenkin ne asuu toisella paikkakunnalla tällä hetkellä ja niillä on siellä koulut ja muut. Että niillä menee arki päivisin kouluissa ja tälleen näin. Ja meillä on tämmöinen 100 kilometrin välimatka tässä näin, niin se on vähän hankala mun niin kuin joka päivä olla siellä käytännössä sit hakemassa niitä. Mutta ja sitten tosi tärkeä, niin kuin, että jos te vaikka eroatte niin kuin riitaisista tunnelmista, niin yrittäisitte kommunikoida oikeasti niin kuin lasten, niin kuin järjestellä ne lasten kaikki tapaamista silleen niin kuin ihan sulassovussa. Se on tosi tärkeä ja se on lapsien kannalta hyvä asia, että te pystytte niin kuin olla sovussa. Ja tälleen näin, koska se lapsi oikeasti kärsii paljon siinä. Ja se, varsinkin jos on nuori lapsi, pieni, niin ne oirehtii sit tosi paljon sitten, jos se on vaikka riitainen se suhde ja te ette pysty kommunikoimaan esimerkiksi sun eksän kanssa. Kyllä, se kyllä. Vaikuttaa siihen lapseen tosi negatiivisesti. Et kannattaa miettiä sitä, ei kannata miettiä sitä niin kuin itsensä kannalta, vaan kannattaa miettiä aina sinne lapsen kannalta, että miten se lapsi sinne. Että niin kuin aikuinen nyt pystyy mukautumaan noihin tilanteisiin kyllä, mutta se ei ole kiva sit niinku että lapsikin saa tietysti kaiken maailman traumoja ja muuta niin. On tässä kyllä niinku kun mietti kun äijänkin kanssa käynyt tätä keskustelua ei mennä siihen alueeseen, mutta on tässä kyllä ollut aika molemmin puolin vittu aika raffia toi niinku meininki, että lasten kanssa niinku lapsiin liittyvissä jutuissa ja tolleen näin, mutta mullakin on tänä päivänä mulla on niinku hyvät välit eksän kanssa ja en ollut mikään maailman paras isä tuossa yhdessä välissä, että jouduin oikeasti ottaa itteeni niskasta kiinni ja oikeasti, että se yhteydenpito ja kaikki niin kuin alkoi olemaan säännöllistä, koska mulla ei ollut missään kohti sitä, että mä en saisi nähdä mun lasta niin kuin ollenkaan, että mä saisin nähdä häntä niin paljon kuin haluan. Ja nythän mulla on itsellä tosissaan syksyllä on tarkoitus mennä ajokortteja ja nyt varsinkin kun jäkealueelle muuttaa ja tyttö jää sitten stadin päähän, asuu stadin päässä äitinsä luona, että aikaisemmin ollaan asuttu niin kuin ihan vierekkäin, niin sitten kaikki tommonen niin kuin käytännön järjestely, että tyttö tulisi sitten olemaan meikäläisellä mahdollisesti niin kuin joka toinen viikonloppu ja sitten joku arkipäivä aina näkisi häntä. Ja sitten totta kai mä oon päivittäin
voi sanoa, että on pyrkinyt olemaan tyttöä niin kuin yhteydessä aina niinä päivinä, kun häntä en ole nähnyt. Ja se connectioni on aivan erilaista kuin se, että jättäisit, niin kuin, että sovit, että sä näet sun lasta vaikka joka toinen viikonloppu ja sä et ole muuten yhteydessä. Niin se on aivan erilaista se connectioni. Kun se, että sä oot oikeesti lapseen koko aika yhteydessä ja soittelee ja tälleen. Vaikka sä et näkis lasta, se, että se tiedostaa se lapsi, että se isä on olemassa. Kun se, että se kokee hirveet ikävää. Ja on todella kiitollinen, että mun nykyinen kumppani kertoi mulle tällaisenkin kikan, että kun tyttö kokee mua kohtaa ikävää. Itsellänihan on mua seuranneena, ihmiset varmaan tietävätkin, niin mulla on itsellään tytär, mulla on 3-vuotias tytär, niin hänestä niin sanoi mulle, että hän oli tehnyt omalle tyttärellensä silleen niin, että järkkäs lapselle isän, paidan isän tuoksulla. No. Niin kun, ja mä tein näin, niin tytöllä kun on ikävä isi, niin silloin kun se ei näe isi, niin silloin se isi siinä periaatteessa koko aika lähellä tuoksuineen, että se voi ottaa se isin kainaloon niin kuin paidan muodossa ja nuuskutella ja haistella niin kuin sitä. Että niin kuin, ja tämähän oli tosi kova juttu, että kun se paita piti ottaa pesuun ja tyttären äiti oli antamassa sitä paitaa mulle pesuun, niin tyttö oli heti silleen, äiti, mihin sä viet sitä paitaa? Sitten yritti selittää, että se menee isille pesuun. Sitten yritti sopimaan, että ehkä sitten seuraavalla kerralla, kun näen tyttöä, kun olin viemässä, niin kuin, tyttöä, kun mä olin viemässä kotiin vaan hakemassa sillä hetkellä. Mutta niin kuin sitten sovittiin, että seuraavalla kerralla niin otan sitten pesuja tuo suoraan uuden, että sä paidan hänelle niin kuin tilalle. Että se oli niin kuin, kova juttu ja kysyin sitten, että onko toi paita auttanut? Sanoin, että on. On auttanut, että se on ollut niin kuin, että se on ollut hyvä juttu, että niin kuin, että voi niin kuin haistaa ja tietää niin kuin, että isi on, vaikka isi ei ole siinä niin kuin sillä hetkellä niin läsnä, mutta, niin. läsnä, mutta niin kuin, että isi muistaa ja tälleen näin, mutta pieniä tekoja, mutta tosi tärkeitä ja varsinkin pienelle lapselle. Ja suuri merkitys kuitenkin tuollaisella asialla, on, niin, on. On kuitenkin silleen, tosi olematon niin kuin juttu sillä tavalla, niin kuin, kyllä. Kysymys tulee tuollaisesta paidasta ja näin, mutta lapsille, se on lapsille pienetkin asiat oikeasti, ne on isoja asioita. Ihmiset ei ymmärrä sitä, mutta niin kuin. Ja sama niin kuin liittyen lapsiin, kun mä oon luullut aina, mulla on ollut aina se, että mulla on ollut hirveä ressä siitä, että mitä mä teen lapsen kanssa, että nyt kun ei esimerkiksi ole vaikka rahaa, että pystyy sitten tehdä jotain vielä vaikka ainakin hoploppi ja tälleen. Kun se ei ole lapselle se juttu. Kun lapselle on se jo pelkästään tärkeä, että se saa olla sen vanhemman kanssa. Viet sä sen vaikka leikkipuistoon. Ja vaikka et edes leikkis, vaan katot hänen perään, että se saa itse temmeltää. Se, että sä oot läsnä siinä ja sä olet sen kanssa, se on jo oikeasti se tärkeä juttu. Et niin kuin lapsi on niin eri kuin se, että sä oot jonkun aikuisen kanssa tekemisissä. Et niin kuin, et sille riittää niin kuin sille lapselle, että se saa niin kuin sen päivän isin kanssa tai se saa sen päivän. Oli sitten kyse eroperheestä, että on käytännön järjestely sitten, että isi on se niin kuin huoltaja ja sitten äiti näkee sitä lasta niin kuin vähän vähemmän ja tälleen näin, niin sama silleen niin kuin lapselle on se äiti tärkeä, että on vaan siinä läsnä. Et ei se vaadi aina sitä, että sun täytyy koko aika leikkiä sen kanssa ja temmeltää ja olla, vaan se, että se saa sen päivän sen vanhemman kanssa. Joo, siis lapsilla on hyvä just toi, että ne ei sillä tavalla ne ei ymmärrä sitä rahaa arvoa, eikä arvosta sitä rahaa, ne arvostaa sitä vanhemman aikaa. Se on niille paljon tärkeämpi se vanhemman aika kuin se raha tai viety. Niin kuin esimerkiksi just toi, että niin kuin se lapsi nauttii siitä, kun se on sun kaava puistossa just nimenomaan, eikä se, että sille ostaa vaikka jonkun kalliin jutun. Niin kuin ne arvostaa enemmän sitä toisten läsnäoloa. Vaikka tykkää hänen niistä kalliista jutuista. Joo, ja pitäisi ostaa saatanan maat ja mantereet, mutta niillekin on oma paikka ja tälleen, mutta siis kuitenkin niin kuin se niin kuin mullakin on lapset silleen, että kun ne asuu mun luona ja tälleen näin, että aina kun ne näkee mua, niin ne on tosi kiintynyt muuhun sen takia just, että kun ei kuitenkaan joka päivä olla tekemisissä ja tälleen, vaikka soiteltaisikin joka päivä, mutta ne arvostaa sitten mun aikaa aina, kun me ollaan yhdessä, niin tosi paljon, että niistä huomaa, että ne ei tarvi mitään, ne ei halua mitään, ne vaan haluaa olla sunkaan, tiedätkö? Ja tälleen näin, että kyllä toi on niin kuin, toi ihan totta, että on.